Sound of the meänkieli language. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Terve. Minun nimi on. Hyvää huomenta. Hyvää päivää. Mie praataan meänkieltä. Het syövä frukostia. Mie halvaan mennä. Sole mikhään. Piilisti on fiini. Vocabulary. Shinkka. Porista. Mettä. Tyär. Äpyli. Häätyy. Pruuvata. Tehdä. Kattoa. Kulttuuri. Pölätä. Piiain. Text. Meänkieli on yksi Ruotsin virallinen minoriteettikieli, jota praatataan Pohjois-Ruotsissa, joka kuuluu suomalais-ukrilaiseen kieliperheeseen. Meänkieli on alkanut kehittymään puhemuosta, jonka Suomesta ja Karjalasta tulleet ihmiset toit heidän kanssa pohjoiseen, jonka tähän meänkielessä on samanlaisia piirteitä myös karjalan kielen kanssa. Meänkieltä on pitkään historiassa räknattu yhdeksi Suomen murteeksi. Kuitenkin meänkieli alkoi kehittymään eri suuntaan noin 1800-luvulla, kun meänkielen ja suomen puhujat jäivät eri puolelle uutta rajaa, joka tuli Suomen ja Ruotsin väliin. Näitten vuositten ajan Ruotsissa halvattiin saa ne, jotka praatit meänkieltä käyttämään vain ruotsin kieltä, jonka tähän alettiin kieltää meänkielen käyttö, kun taas Suomessa oli suuri aika kirjakielen kehitykselle, jonka ulkopuolelle jäi meänkieli. 1900-luvun loppupuolella Ruotsissa kuitenkin halvattiin lopettaa ruottalaistumisprosessi, ja Ruotti pruuvasi opettaa suomea meänkielisille kläpeille, mutta se oli probleemi sen tähän, kun heillä ei enää ollut tahtoa oppia virallista suomea, kun se oli liika erilainen heidän omasta kielestä. Sen jälkeen myöhemmin alettiinkin käyttää paikallista varieteettia kouluissa, jota alettiin kuttua nimellä meänkieli, joka 2000-luvulla sai virallisen aseman Ruotsissa minoriteettikieleksi.